Hei, Marko tässä. Ulkona on tosi hieno ilma, niin mä ajattelin ottaa sut mukaan juoksemaan ympäri Lontoota. Tehdään sellainen 3 tunnin 30 kilometrin pitkis tänään. Vedetään tästä Kanarivarfista tonne Tower Bridgelle eteläpuolen kautta. Siitä sitten South Bankia aina tonne Battersea puistoon saakka. Sieltä yli mennään sieltä sitten Hyde Parkiin ja sieltä Regent's Parkiin tai sitten Cityn kautta takaisin tänne. Katsotaan vähän kumpi on kiinnostavampi. Mutta semmonen noin 30 kilsaa 3 tuntia lenkki edessä, että ei mutta kun lähdetään liikenteeseen. Alrighty. Tämä on mun viimeinen pitkä lenkki ennen Vaarojen maratonia, mikä on tuossa vajaan 2 viikon päästä. Ja siellä olisi 65 kilsaa matkana, joten viimeisiä pidemmän lenkin reenejä sitä kisaa varten. Yleensä mulla ei näissä reenilenkillä oikein mitään evästä ole mukana, mutta nyt mä otin 3 banaania ja 2 appelsiinia, koska tää on vähän pidempi keikka. Niille pitäis pärjää. Alrighty, seuraavaksi mennään tuolta Teivisjoen alta tunnelin kautta. Greenwichin puolelle Sinukati Shark, jolla kuljetettiin teetä Kiinasta Englantiin satoja vuosia sitten. Ollaan siis Greenwichin tai Greenwich, niin kuin nää paikalliset tykkää sanoa. Tuolla kaukana näkyy Lontoon keskusta, eli sinne päin tästä juosta. Tuolta Kanarivarfista tultiin äsken. Jostain tällä hetkellä täällä Lontoon eteläpuolta, mikä on ihan aika tylsää aluetta. Täällä on mitään oikein kiinnostavaa. Mutta 5 kilsan päästä tulee Tower Bridge ja South Bank, mikä on sitten paljon kivempaa paikkaa juosta. Tässä on tarkoitus juosta aika hiljaista vauhtisaasta. 5,5-6 minuuttia per kilometri. Ei ole tarkoitus vetää itse piippuun, vaan totuttaa jalkoja ja saa sen jatkuvaa kovaa kidutukseen. Jatkuvaan juoksuja siihen, että ne oppii niinku sieltä sitä rasitusta, mikä pitkän matkaa tulee. Eli noilla ultrapitkillä maratoneilla. Tää viikon tai viikonloku pitkä lenkki on aina se kaikkein tärkein reeni koko hommassa noihin pitkiin matkoihin. Ollaan Tower Bridge alla ja South Bankissa. Tää on niin paljon ihmisiä, että mä tiedän, miten tää on juosta. Ei todellakaan mikään paras idea juosta South Bankin läpi lauantaina iltapäivällä. Ei mä näin tuolla mitään tästä juoksusta. Siinä on mutta tuon Pippenin sillan jälkeen. Täällä ei enää ketään.
kauhean määrä ihmisiä tossa sillan tuossa puolella ja täällä sitten näkee tämän. Hyde Parkin kulmalla josti joku 18 kilsaa tähän mennessä ja tästä mennään eteenpäin tonne Regent's Parkiin seuraavaksi. Tää Hyde Park on kyllä kiva vaikka juosta. Mä asuin viime vuonna tuolla Maidenvalen kaupunginosassa ja aika usein kiersin tätä puistoa ympäri lenkkinä. Tää on kohtuullisen kokoinen ja täällä on tilaa ja tää on kiva paikka. Niin kuin näkyy. Tää Regent's Parkin reunusta on sellaista aluetta, että jos haluaa nähdä hienoja autoja, niin täällä nyt piisaa. Tossakin oli 100 metrin matkalla 5 sellaista aika kallin puolesta kärryä. Hienoja pirssejä ne on. Mut joo, jatketaan matkaa tässä ympäri kaupunkiin. Juostaan nyt tätä ison tien laitaa vähän matkaa ja sit poiketaan tänne takas tonne cityin. Sieltä pikkuhiljaa kämpille päin. Parikymppiä takana tässä kohtaa. Oh boy, tuli tää Tottenham kortti, mikä on kanssa aika vilkas paikka. Tää on taas vähän vaikeaa juosta. Tuntuu vähän hölmöltä juosta täällä lauantaina, kun kaikki muut on täällä juhlistamassa viikonloppuun. Sitten tää kaikkien muiden sijassa vaan juoksee. Niin tuolla sillalla me tarkoitan Tower Bridgea, mistä on tosi kivat näkymät työllä. Sielläkin on usein tosi paljon ihmisiä vaan. Pallo on tosi itissä. Pankkimaailman keskuksessa ja tästä on sellainen 7 kilsaa ja jotain sen verran kämpille. Mennään tsekkaas, päästään tuohon London Bridgelle. Aiku anteeksi Tower Bridgelle. Ihan eri silta. Kivat näkymät täällä yöaikaan. Kaikki nuo valot tekee tästä kyllä hienon paikan. Ei tää tietysti kyllä mitään verrattuna tonne Shanghaihin ja Hongkongiin. Se on ihan älytöisen valoista siellä. Mutta kyllä on kivan näköistä tilti. Tuossa on The Shard, mikä on Lontoon korkein rakennus. Ja Tower Bridge, mikä nähtiin tuossa iltapäivällä. Juostaan sitä kautta ja katsotaan miltä se näyttää yöllä. Tower of London linajäänteitä. Ei täällä tässä valaistuksessa paljon mitään näkyä. Jatketaan matkaa. Jos kaupungissa sattuu ja tapahtuu koko ajan 8 miljoonaa ihmistä, niin täällä on ammattilaisille kysyntää
Nyt on vähän semmoinen olo, että pitäisi pikkuhiljaa saada kyllä jotain vähän energiaa. Bananit oli mäskääntynyt ihan pilalle tuolla repussa. Ja ne appelsiinitkin oli ihan semmoisia kuivia onnettomia. Mä nakkasin ne menee. Ne alkaa pikkuhiljaa olla ihan semmoinen olo, että saada vähän hedelmää suuhun juotavaa. Ollaan tästä Tower Bridgellä, mutta täällä on niin paljon jengiä, että jatketaan nyt vaan eteenpäin. Kämpille päin! Tässä ei enää kuin 3 kilometriä kämpille matkaa, mutta oli niin houkuttelevan näköinen tuolla huoltoasema, että kävi hakemaan tällaisen drinki. Tän avulla jaksaa hyvin vetää tämän viimeiset 3 kilsaa. Ihan törkeä hyvä. Kyllä toi vajaa 30 juostu, niin kyllä siinä vähän tarvii syödäkin jotain, että jaksa. Alrighty, alkaa olla äijä kuin ihan uusi mies. Nyt on potkua lähtee vetää täyttää häkää viimeiset kilsat. Yksi mikä ärsyttää Lontoossa on se, että täällä ei ole roskakoreja oikein missään. Ne on niin vainoharhaisia näiden pommien kanssa, että ne pelkää, että roskiksiin laitetaan pommeja. Että roskiksia ei ole oikein missään. Ja sit kun niitä on jossakin harvoissa paikoissa, niin niissä on läpinäkyvät muovipussit niin, että näkee, jos siellä on pommi. Ehkäpä näillä on siihen aihetta. Onhan täällä tapahtunut näitä pommi-iskuja ennenkin. Mut joo. Vedän tuosta tien yli, lähdetään sen jälkeen pätkimään kämpille päin. Alright, viimeinen kilometri jäljellä ja kohta pääsee suihkuun. Onneksi täällä on hiljasta ehkä hirveetä ryysistä niin kuin tuolla keskustassa. Siinä kaukana näkyy Lontoa takana, mutta ei täällä paljon tässä valaistuksessa näkyy. Koko meininki on lauantai-iltana. Alrighty. Ollaan tässä ihan lähellä mun kämppää. Se on yksi noista taloista tässä takana. Voisinkin lopella tähän. Oli hyvä lenkki. Toivottavasti dikkailit katalla maisemia tälleen juostessa. Tää on vähän sellaista tää Lonto, että tää pitää juosta aika paljon kaduilla ja puistossa ihmisten seassa, että täällä ei sellaista mettäjuoksua niinku kotipuolessa, että se täällä on vähän huono. Mut joo, hyvä reeni. Tuollainen noin 30 kilometriä tänään ja ihan isillä otteella. Silleen, ettei vedetä itsensä piippuun. Vaan reenataan vähän jalkaosastoa pitkiä matkoja varten. Mut joo, mä lähden tässä kauppaa. Nähdään ensi kerralla. Oli kiva, kun seurailit. Ei muuta kuin seuraava video. Moikka!